Toki mä siellä vastaa, bro. Kerkeä, Miran. Mira, se jaksa enää. Hyökkää. Käy, Mira, hit. Kädet ylhäällä, Miran. Mira, se on väsynyt, hyökkää! Lähtee! Meni, katso! Tarkasti! Hyvä, Miran! Osumi, kaikki osumi! Oi. Hyvä! Kaikki osumi! Oi! Ne hyvät. Et biikki, bro. Puoli minuuttia tänne. Tähän istumaan. Kaikki. Aha, kaikki. Nyt kolme enää. Yksi erä on 3 minuuttia. Sykäs. Onks puu? Ei. Ammustajat kehästää toinen erä. Mitä sulle hammas? Sulle hammas tosta vittu naamaa. Tuo hirveet. Sulle hammas sulle ei. Musta peli se leuka pysyy alalla. Kädet ylhäällä. Aloitti minä spelkää. Hyvä. Hyvä, loistava. Oi! Oi! Hyvä, Miran, loistua. Hyvä, Miran, uudestaan vaan. Uudestaan vaan. Oi! Kädet käy, Miran. Hyökkää, Mira, se naama auki. Älä lopettaa. Älä pystyy. Mira, pistä matalaksi. Vasenta ulos, meni nyt.
minä, hyvä, hyvä! Mira, kädet käy, bro! Hyökkää Mira, haluatko mennä kotiin häviän, hä? Mira, kädet käy, mitä hittoo? Hyvä, hyvä, hyökkää! Joo, bro! Oi, oi! Jatkaa, bro! Mira, se on väsyn hyökkää! Lyö, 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 lyö! Miran! Kädet tekee duunia, Miran! Mira! Voi hittyä penis. Lyö! Miran, lyö! Sillä on naama vapaan! Se on synttärisankari! Synttärisankari ei saa häviä! Sinne just partaloon! Se on väsynyt, näet sä? Naama vaan, Miran, naama vaan! Eka jää, Miran vähän johtaa. Mitä? Tuo poika johtaa jää. Tiukaks meillä on? Joo. Zooma meidän naamu. Kato tuohon mun ihminen vaan tuohon mun mielestä. Ai tuon aina. Joo, no kaikki kappaa. Avustaja kehästä kolmas erä. Mira, se on Mira, kuollut. Mira, tee se viimeinen erä. Mira, se on kuollut, se ei jaksa enää. Syö se. Rocky Balboa. Sylvester Stallone. Oi! Hyvä Miran, kuva vaan! Mayweather, ajattele! Hyvä Miran, loistavaa! Just tuolla! Kädet käy Miran! Hyvä Miran, oi! Oi! Hyvä Miran! Oi, hyvä Miran! Hyvä Miran! Suori! Aloitteita mua! Jatkaa! Hyvä Miran, loistavaa! Vartalo! Pisteitä! Kuva! Hyvä! Mira, se on väsynyt, se jaksaa! Mira, sä oot joo, hyvä! Vartalo! Mira, se on väsynyt aloituksiin! Viimeinen erä jaksaa! Kova vaan, Mira! Oi, loistoa, hyvä! Naamaa vaan! Oi! Mira, se on väsynyt, se ei jaksa enää! Hyökkää, bro, hyökkää! Miran, tee se! Lyö! Miran, lyö! Kuva vaan! Viimeinen erä! Vartalo! Loistoa, lyö! Miran! Lyö, Miran! Miran! Hyökkää Miran, viimeinen dash! Hyökkää! Hyvä Miran, kuvaa! Miran! Viimeinen erä!
Miro, näet vähän sun mitali. Mitali? Te tapatte, vielä. Ai ai, Rutto voittaa.